mustasta pörssistä. Siellä on tietoa. Nyt teidän on aika oppia. Paljonko palkkanne tuottaa teille eläkettä minun iässäni? Laskekaa. Ei se mitään. Missä näette tämän merkin? Siellä on tietoa teidänkin työeläkkeestänne. Palvelupisteitä ovat Työeläkelaitokset, vakuutusyhtiöiden konttorit, eläketurvakeskus, pankit, posti, Kelan toimistot. Maallamelan asiamiehet. sen kun menette ja kysytte. Kaveria nuorten raha-asioihin. PowerCard. Tule hakemaan omasi säästöpankista. PowerCard. Da-da-daim. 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 Snack, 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 snack. Dine, dine. Snack, snack. Da-da-daim. Da-da-daim. Snack, snack. Paljon jäätelöä. Kiitos. Kokemuksesta tiedän, että nykyaikainen moottoritekniikan kehitys vaatii bensiiniltä entistä enemmän. Neste on nyt kehittänyt Suomeen uuden bensiinin, joka täyttää vaatimukset pitkälle tulevaisuuteen. Sen nimi on Futura. Futura pitää moottorin entistä puhtaampana, minkä ansiosta bensiini palaa tarkemmin ja moottori toimii tehokkaammin. Puhtaamman moottorin puolesta Futura. Neste sen teki.